tossa vaan käymässä. Joo. Ai jaa. No ei se mitään. Ei todellakaan. En todellakaan. Joo. Joo, soitellaan. Ok. Noniin, moi. Ei se vaan lähe. Itku mä ottaa päähän, kun mä olin niin ajatellut, että nyt mä teen sen kanssa jotain kivaa vielä tänään. Meillä on ihan tosi hauskaa yhdessä. Se on oikein sellainen hurmaava, tiiäksä. Ei kukaan voi olla noin väsynyt. Saatettiin silloin vaan jotain muuta meininkiä. Kyllä mä muutenkaan oikein tajua, että mitä se niinku meinaa, kun se käyttäytyä mua kohtaan ihan silleen niinku siinä olisi jotain muutakin. No itse asiassa mä kysyin sit sen yhdeltä kaverilta, että voisiko se kysyä siltä, että onko siinä niinku mitään. No sit se oli kysynyt sit siltä ja sitten se sanoi mulle, että se oli sanonut sille, että ei siinä oo mitään. Et pelkät kaverifiilikset. Mut en mä niinku tajua, että miksi se sit käyttäytyy silleen, kun se käyttäytyy. Et en mä tiedä, varmaan se ei oo vaan niinku uskaltanut sanoa sille, koska kyllä sä tiedät, että ei miehet silleen tunteistaan puhu. Pakko sanoa niin, että se tykkää musta kuitenkin, koska meillä on vaan niin kivaa. Hei, tosi kiva kun tulit, koska mulla on yksi ihan hirveä juttu sulle kerrottavan. Tai sillä ota hei siitä vai syönköhän mä nyt viimeistä.